Olen Parhela Jouni ja Keskirakenne Oy:stä vedän sitä yhtiötä. Ja tämä talo on Jyväskylässä Holstissa ja tämä on kaksikerroksinen kivitalo, missä on isot ikkunat ja vielä tämä on paritalo, minkä takia tässä on niin massiiviset ikkunamäärät. Tapiola-ikkunat pystyy tekemään mittojen mukaan meille sopivat ikkunat. Se on niin kuin ollut tämä meidän pointti. No, mä 15 vuotta sitten tartin semmoista erikoisikkunaa ja ne pystyi tekemään semmoisen ikkunan, niin se on siitä lähtenyt meille liikkeelle. Niiden toimintatapa on erittäin meille sopiva ja varmaan monelle muullekin. Toimitus, mitä mekin on annettu ja sitten on muutettu, niin se on onnistunut puhelimitse ihan täysin, että se on ollut joustavaa. Ei juuri käytetä muita kuin Tapiola-ikkunoita, kun se on tuossa lähellä ja me saadaan siitä aikataulullisesti aika nopeasti. Että se on ollut se yksi syy, että kun aikataulut on kiireellisiä. Hintalaatu, toimintavarmuus, että ne pysyy aikataulussa, minkä ne lupaa, se on niin kuin tärkeimmät kolme. Minä olen ainakin henkilökohtaisesti mainostanut ja kehunut maasta taivaaseen. Justiin eräskin kaveri lähti tästä, kun ikkunan vaihto, niin sanoin, että se ottaa tuolta Hankasalmelta Tapiola-ikkunan.